Ja tänään tultiin katsomaan Puukoski. Löytyykö täältä nälkästä kalaa? Ei ainakaan ruuhkaa on niinku kalastajien osalta, että rauhassa suopi olla. Ja näin korkean veden aikaa, niin tämähän se kannattaa tästä näin ikkästi kokeilla. Ens hätte. Tuossahan se on, jos on. Tuskinpahan vaan. Eilen oli hyvä tuuri, että siitä sattu kalaa tulemaan. No, eipä sinne mennä heti heiniin. Ei taida olla nyt tässä kohon kalaa. Hiljasta on, hiljasta on. Vielä kokeillaan tästä. Olisiko tähän joku eksynyt? Tuskin. Ei, ei. Siinä mitään ole. Mennään tonne joen puolelle. Ruveta missään ojassa kalastamaan. Mutta joo. Löydetäänkö. Tässäkin niin kannattaa just tämä rantapenkka. Niin korkean veden aikaa. Niin ronkkia, jos sitä vaikka sitten löytyisi joku. Nälkänen kaifari. Ei niin, ei. Mennään tässä vähän ylemmäs. Kyllä se jostain tästä rantapenkasta löydetään se kala. Ettekö usko vai? No, kohta näette. No ei sinänsä. En usko itekään. Eipä tämä olekaan mikään uskon asia. Joopa joo, tuonne siis. Nyt kun otti tämän haavin mukaan, niin ei se jää silloin mitään kalaa saa. Senhän tietää. Minun pitää nyt kokeilemaan vielä tästä Holmankoskelta, kun ei sitä Puukoskelta löyty. Tuskipa löytyy nyt tästä käyle, oli vaan niin hyvä tuuri. Kokeillaan. Jos vaikka vahingossa. Eihän sitä koskaan tiedä, jos ei kokeile. Eikö ole tänään nälkästä kaifaria liikenteessä? Niin, on täällä joku keppi. Ei ku kala. Näin. Karkas. No, oli siellä kuitenkin kala. Toista kertaa se ei kyllä varmasti ota. Olis pitänyt antaa vähän löysiä. Ei näin. Noni. Nyt siellä taas joku. Mutta mikä? Oksa vai kala? Nyt oli oksa. Oksa ja siima. Ei näin. Ei noita oksia. Ei välttämättä tarviisi tulla.
No niin, mikä siellä nyt on? No nyt on kala. Katso taas. Tullaanpas näytille. Näytille, näytille. Missä se tulee? Tää onkin vähän iso. Wow! Nyt saati kunnon ruokakala. Tästähän tulee vaikka mitä. Jee jee. En tiedä, ei ole vaaka mukana, enkä tiedä missä se on, mutta on tuo nyt ainakin 3 kiloa. Varmaan isompikin. Mutta hyvän kokonen. Ei, ei, ei. Vielä tämä heittonen. Kyllä sitten luovutetaan. Kohtaan opimmekin tulleen. Niin. Ei täällä edes näkiskään mitään. Mutta joo, kyllä täällä nyt kalaa on, että ja ihan hyvän kokostakin, että tulkohan nyt ihmeessä kalalle tänne. Ei tiedä, vaikka vielä joku takatalvi iskee, niin sitten ei taas pääsekään jokin jäässä ja niin poispäin. Tuskinpa, mutta ei sitä koskaan tiedä. Ilman muuta nyt kannattaa tulla. Oliko se sunnuntaille ainakin luvannut hyvää säätäkin? Tulkaa ihmeessä. Laittakaahan kanava tilaukseen ja painakkaa sitä kelloakin. Saatte aina sitten ilmoituksen, kun uusi video tulee. Mutta. Ei siitä sen enempää. Koitetaan tosta vielä yksi vähän pitempi heitto. Tämäkö sitä nyt saadaan uitettua tähän, niin tiedätte sitten mitä minä sanon. Varmaan vaikea arvata. Oh, ei tule enää. Ei, mitä siellä nyt tapahtuu? Ei mitään. Kuvittelin vaan. Mutta joo. Pitää tässä taas palata sitten viikonlopun aikana tänne joelle yrittämään. Palaillaanpahan siellä seuraavan videon merkeissä. Että näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro. Ja tulkaa ihmeessä kalaan.